päivää tai aamuja. Se olisi perjantai. Perjantai ja nyt on taas pieni tauko viime videosta jo. Nyt ei ollut kauheasti innostus. Tehdä ollut sen verran mielenkiintoisia työmaita tässä. Ja, nyt kun tuli ihan nätti männikkö. Tehdään tästä semmonen lyhykäinen video. Ja suojuspuu hakkuu, tämä työmaa jätetään nyt sit, ainakin pyritään jättää se pari sataa runkoa hehtaarille. Se oli tarkoitus, ettei tää heinittys niin paljon, tää tuleva kuusetaimikko, mikä täällä on alla. Tuossa vaan miettii, että sitten kun siinä on kunnon kuusikko alla, niin millainen näitä mäntyjä täältä sitten haeskella, että jääkö siitä enää yhtäänkään satana kuusetaimeen sen jälkeen pystyy. Se on sitten sen ajan murhe. Oli muutama tonttityömaa. Tonttityömaa, mikä tehtiin viime viikolla, ja sitten oli tällä viikolla tuossa muutama tai yksi työmaa, mikä oli aika lailla talojen pihasia, aivan jumalattoman kokoisia puita, ja nojas sitten naapurin taloin päin ja sähkölinjoja ja kaiken maailman suuleja ja sun muita, niin siellä oli sit pomo vähän saha kans avustelee, sit saatiin vittumaisimmat puut nurin. Nyt on ajokonekin samalla työmaalle, tuolta se todennäköisesti pian hurlvauttaa tosta ohi. Tai kuormaa varmaan tekee. Siellä on TikTokkaaja. Tai tekee muutamia videoita silloin tällä. Mikäköhän se nimi mahtoi siellä olla? Jonttu voi. Lady. Eiku. Joku Jonttu. Sonttonttu. Joku tämmönen. Tämmönen, että ne tuli nyt ajamaan tähän. Joku pienempi ensiharvennus, missä, tai no isompi kuvio vissiin, mutta sen verran pieni puustosta puuta, ettei kauhean nopea tehdä. Tuli sit siksi aikaa tähän, että saa siellä vähän puuta poikki. Meidän oma vakkariajokone lähti sitten toisen motoperään, joku kiireellisempi, en tiedä minkä takia, onko siellä kelit menee sillä varastolla vai mikä siellä on. Mutta vähän vaihtelua sitten näihin ajokoneisiinkin väliin. Työmatkaa ei ole itselle. Eilen kun tuli töihin, niin ei ehtinyt satanaan auto lämpeämään eikä ikkunakaan oikeastaan sulamaan. En muistanut laittaa vepastoon päälle, niin sit hytisit se ja satana auto, se ikkunat tietysti skrapatti just sillä lailla, että sieltä vähän jotain näkee. Niin, ei oo kyllä. Meneekö 5 minuuttia työmatkaa, että se on ihan kiva taas tämmönen työmatka. No ei oo pitkiä työmatkoja ollut tässä kyllä muutenkaan, ihan siedettäviä matkoja, ettei sen puole ihan hyvä näin.
Joo, tuota kuuset taimikkoa tarttissaan säästymään, kyllä sitä nyt ihan hyvin kyllä säästyykin tähän puumäärään nähden. Tästä tulee kyllä puuta jumalattomasti. Tätä olisi tullut kyllä, jos tää olisi tehty normaaliin siemenpuuasettoon, niin olisi kyllä aika lailla isompi määrä vielä, mutta tää on ihan hyvä malli. Tota kustu varmaan ei tarvi jättää, kun siinä on enää satana oksaa. Helvetti sit. Joo, mäkin hurahdin tohon TikTokin ihmeelliseen ihanaan maailmaan. Sieltä en oo kyllä mitään videoita siitä tehnyt, mutta on sit sen verran koukuttava mesta kanssa. Kyllä tulee äkkiä tunti menee, no kyllä nopeasti, kun sieltä rupeat niitä kyttäämään. Sanot emännälle, ketä rötköttää sängys vieressä, että jaha, tuo ei kai tästä kauaa ruvet puhelimia kattelee. Saatana tunti menee, että heilahtaa, ja se siitä aikasi sängys nousemisesta siihen kohtaan. No. Oikeastaan tämä Ukraina sodan takia mä se, kyllä se mulla oli jossain vaiheessa, mutta poisti sen just sen takia, kun sitä tuli kytättyä niin helvetisti. Ja. Nyt kun siellä on noita Ukrainasta niitä videoita, ihan mielenkiintoista niitsi kattelua. Se on ihan mielenkiintoista. Ilmeisesti hakkuumäärät lisääntynyt aika paljon tuon Venäjän rallin myötä. Mä en tiedä, sanoinko mä siitä viime videosta jo, mutta viime videossa samasta asiasta. Koivukuitu on aika haluttu tavaraa tällä hetkellä, kun se nyt Venäjältä loppui vallanen. Mä en muista missä, oliko se normaalit uutiset vai oliko se oikein joku A-talkki tai A-studio, mikä pitää näitä nyt sit on. Siellä jossain kuitenkin höpötettiin tästä Suomen puutilanteesta, mistä sitä koivua saadaan. Oliko se nyt sit haastattelija vai kuka lieku rupes kysymään, että eikö Suomessa ole sit muka koivupeltoja? Mä olin, että mitä vittua? Mitä vitun koivupeltoja? No, vissi istutettuu koivu normaaliin paikkaan tai mettiin. Voi vittuja taas lähti. En tiedä mikä vittu nyt. Saatana noit ketjuin heittää helvettiin. On se niinku kyllä perkeä. Joo, no mä menen vaihtaa ketju paikalle. Mennään nyt tällä laillisesti, ei mennä telapäin. Telapäin mä nyt hoppaan tuon alas.
vittu. Ajokone kolistolle ja noin saatanasti. Herää koko Tapanilla. Joo, kauhean helposti sitä nyt. Mä en tiedä, onko tuo laippa jo niin kulunut vai ketjuun imokkeri kertaa terotettu uudestaan, että sekin alkaa olla jo niin vanha vai mikä siinä on. Oliko nyt varmaan neljäs kerta, kun tänään lensi ketju helvettiin. No ei se nyt iso homma paikallis laittaa. Alkaa vituttamaan. Tekaher. Joni sieltä rupesi nyt oikein keräilemään. Lainkaa tuttua. Näistä videoista sen verran, kun näitä moneen paikkaan nyt tehdään, TikTokia ja YouTubea ja Facebookia ja mihin milloinkin, tai monet kymmenet varmaan sadat ihmiset tekee, niin sitä koulukuntaa nyt tuntuu olevan liikenteessä. Se on nyt kauhean paha, niin kuin on monen videon ennenkin sanonut, että siitä pahoittaa moni mielensä tuo työajalla tehdään videoita eikä keskity siihen työtekoon. Tehkää pojat lisää videoita. Ei se ainakaan meikäläisen työtehoa kyllä haittaa hevon paskaan kanssa. Se kestää 5 sekuntia, kun mä heitän kamerat tai puhelimet on seinällä. Enkä sen enempää niitä editoi, niin se on. Totti se moro siitä videosta, sit tulee niin paska kuin siitä tulee, ja yleensä näistä meikäläisen videoista kyllä tulee aika paskoja. Paskaa kuskikin, ei kai sen niin väliä. Sitähän minä mietin. Eikö sitähän multa monesti kysytään, se on kans hyvä ukkeli TikTokis. Lisää näkyvyyttä vaan pojat tähän alaan, niin on hyvä. Ja mielenpahoittais löytyy aina. Mut joo. Mulla oli oikein joku juttu mieleen. Ei nyt järki pysy näin pienessä päässä, eikä muistikaan näköjään, se nyt meni. Tuli ja vihelsi mennessä. Tämän mä saan tässä aika hyvä aikaa valmiiksi, niin katsotaan jos mä tekisin perää vielä. Häiritte sulta Joni sen verran, että tekisi ajokoneesta videoputkeen, kun nyt taas ajokone on samalla työmaalla. Voisi yhden tukkikuorma tosta käydä tempaaseen, niin saa siitäkin pitkästä aikaa tehtyä video, kun ei ole nyt pitkiä aikoihin tullut siellä oltua. Kyllä tehdään aika hyvin tätä kuusetaimeen jää kyllä pystyy. Mikä oli tietysti tarkoitus? Metsä- ja maatalousministerikin vaihtui.
vaihtui, oliko se joku Antti Kurvinen vai Hurvinen vai mikä helvetti se oli. Ja lupaa hyvää, kun se oli Suomen, Venäjä-Suomen joku helvetin puheenjohtaja, Venäjä, Suomi-Venäjä. No, en tiedä mikä ukkeli mahto ollut. Mut nythän kyllä sit eros siitä jutusta. Suomi-Venäjä seura, olisiko ollut sellainen? Kyllä tähän maailman aikaan se on, kyllä mä, jos mä kuulusin johonkin Venäjä seuraan, niin kyllä mä lähtisin hevon helvettiin hyvin hiljaisesti, tai hitaasti ja hitaasti hiljaa. No, ei se tietysti venäläistä vika ole mikään muuta kuin se yhden pöhkösiä. No, tietääpä ainakin meille töitä lisää. Ainoa vaan nyt tuo polttoaine on edelleenkin niin saatana kallista, että kuinka vaan näitä töitä tehdään tällä hinnalla, kun ei tuo Suomen perkele hallituskaan saatana, kun ei voi sitä polttoaineveroa laskea. Jumalauta, muis mais, kyllä Ruotsis lasketaan veroa ja joka vitu maas, mutta eikö se on nyt perkele tätä vihreät siirtymää. Voi saatana se lurppakorvakin siellä. Mikä saatana Kari, Sanna, eikö mikään vitu Kari se on. Olkoon nyt vitu Kampela, mikä hyväs, mutta ei jumalauta. Vihreä siirtymä, se on ihan hyvä varmasti vihreät siirtymät, mutta tuo... En mä jumalauta, ei tässä kannata ihmisten käydä töissäkään. Ja jos sulla on 50 kilometriä yhteen suuntaan työmatka, niin ei sun kannat kertoa, jos sulla menee polttoaineeseen on niin paljon rahaa, että tuo ei sulla jää saatana senttiinkään käteen, ja sulla menee polttoaineeseen niin vitusti rahaa. Ja sit oli korotettu kilometrivero, kato sieltä se joni tuli, mut mä olen jo tässä, tieksää tuo noin. Niin. Ei. Korottaisi kilometrikorvaus, niin eikö sä mahtanut olla, että sä saat kilometrikorvauksen, jos jos kilometrimäärä oli 200. Korjatkaa, jos on väärä, mutta se on lakassu, jo kuorma täyteen. Siellä on. Toi on kyllä siistis kunnos tuo ajokone. Pakko myöntää. Hienos kunnos. Tuomas piti sitä. Mistäs? Mennään tuonne postivälistä. Joo, ei viitti ruveta melttoomaan kuin siitäkin tämä enempää. Siitä pahoittaa niin moni mielessä kanssa. Alkaa perkeleet lentämään, niin se vaikuttaa työtehoon kuulemma jo niin paljon, että ei kannattaisi. Työlaatuun se vaikuttaa, kun mä huutelen perkelettä täällä. Niin. Ei sit kiro tämä enempää, niin ei vaikuta tähän työn laatuu sitten. En tiedä kyllä millaisia siihen vaikuttaa. Että kaikki motokuskit, niin naureskelkaa vaan, niin tulee paras jälki. Ja ajokoneen kuskit harvennuksiin, niin sielläkin sit vaan naureskelette, niin ei tuu kolhuja. Ei saa olla, tarvitsee ottaa vapaa päivä, jos surettaa tai panettaa tai muuten vaan vituttaa. No, pitäili tuokin perkeleton. Sitten tehdään tuolla viisi. Sekin mä tietysti poikki. No niin.
Niin, nyt saa sit. Peuramiehet, siitä yhdellä koura sulle ei tarvitse. Kouraleukoi kulutella. Älä tuu eteen, mä kaadan tämä sinne. Tarvitaan sitä nyt sinne. Tuo. Se olisi hauska tietää tähän vihreeseen siirtymään, että millain nämä kaikki työkoneet, kun nyt tästä sähköhömpötyksestä, sähkö sitä, sähkö tätä, tuosta sähköautoa ja niin päin pois. Siellä on nyt vihreä siirtymä. Siellä on vihreä siirtymä menossa. Vähän pestää tai putsataan lasi, niin näkyy Joni turpaverkki. Joni Peura. Saatana jo tuli siihen valojen kanssa häikimään. Ja niin millainen mahtaa ratkaista tämä polttoainepuoli, kun kuitenkin jos näillä koneen kuitenkin täällä tulevaisuudessa kaiken järjen mukaan vielä aika kauan ajellaan, niin alkaa olla tää puupia sen verran kallista noin firmoille. No toisaalta jos mettäomistajat sais edes hitusen enemmän, niin se olisi aina nyt saatana, että mä saisin. Olisi ihan positiivista, että ne mettäomistajat sais vähän enemmän, mutta kai se taitaa olla turha luulla. Toivottavasti koivukuiduhinnat todennäköisesti nousee. Ainakin klapihinnat nousi, kun tuosta appiukolla koitu. Vähän jostain etsiä, että mistä 3 metristä koivua kannattaisi kysellä. Tuntuu olevan vähän niin kuin kiven alla. Vittu ja väärän puolen tuolta. Se lataas oikein kunnon kuorma. Ja taas piateli paukku. Ei oo muuten yhdestäkään ajokoneesta, millä mä oon ajanut, telat paukahtanut paskaksi. Tiedä, onko hyvää tuuria vai mikä on. Ei oo koskaan vielä hajonnut. Taas tuo vähän ton takaviistoo ja vittuja tuo. En ole näitäkään suojuspuuhakkuja, niin en ole montaa ei ole kyllä näitä tehty. Aika pieniä määriä, mitä näitä on kyllä hakattu. Mielenkiinnosta, voisi muutaman vuoden päästä tulla katsoa, että onko se sitten pysynyt tuo heinä pois noista alkavista kuusetaista. Toivotaan. Tuossa olisi ollut edellinen työmaa, just olisi ollut kyllä niin mahtava tehdä video, kun siinä oli aika haasteellinen just maasto. Oli rinnemaasto ja sitten oli kiveä ja sitten oli just näin, no niin nyt se vettää se saatana kuusenuri, mitä mä siinä koko perkele eilen ja tämä sen päivä säästi. No niin, siinä on kans. Me ei vihreä ajatteli. Niin, siinä meni nyt se ainoa saatana kuusetain. Et syyttäkää sitä ajokonekuskia, jos ei ole tarpeeksi taimia jäänyt. Elkääkä minne. On kyllä näihin kohtiin, missä on enemmän tätä. Tai paikotelee nyt joka kohtaa. Missä on tätä kunnon kuusetaimia ollut, niin en oo ihan niin tiheeseen jättänyt noissa
mäntyjä. Ihan sen takia, että ei niitä saa ikänä pois, jos nyt jätät aivan vieri viereen. Siinä oli yksi. No mikä vittu siinä. Joo, no niin. Nyt lähti ketju. Tää video oli tässä. Kiitos, Nam. Moro.